Moi! Mun nimi on Susanna. Mä ajattelin esitellä tänään teille näitä tarinanauhoja. Ja tässä on ensin tämmönen ötökkänauha. Ja tästä ötökkänauhasta löytyy muun muassa tämmönen etana näytösarves, onko huomenna poutaa ja lennä leppä, kerttu ison kiven juureen. Sitten täällä on lisäksi perhosta ja kaikenlaisia ötököitä ja ampparia. Seuraava tarinanauha, minkä mä esittelen, on metsä. Tässä on metsän antimia, metsän eläimiä ja täällä on muun muassa kettua ja pöllöä ja karhua ja sitten noita marjoja. Satumaanauhassa on possu ja kissa ja kettu henkilökuntana ja sitten siellä on näitä luonnonantimia. Nämä kaikki aihehelmet tehdään käsityönä täällä Makeenpajalla. Nämä on lakattu ja sitten nämä on koottu koruiksi sen jälkeen. Polymeerimassahan kuumennetaan ensin uunissa. Tämä on todella kestävä ja pestävä materiaali. Nauha on semmoista, että se ei liesty poikki ja sitten täällä on vielä turvalukko. Makeen nettikaupan löydät Martinlaakso Ostarilta Vantaalta tai sitten www.makeennettikauppa.fi.